Tarkastelemme tässä vielä pisteiden, viivojen ja pintojen muokkausta ja siirtämistä. Mutta taidan aloittaa siitä, että siirrän tämän näkymän edestä päin. Joskus voi olla vaikea nähdä, mikä suunta on ylöspäin, koska näyttö on kaksiulotteinen. Sen takia on hyvä opetella näiden eri akseleiden värejä. Eli X-akseli sojottaa oikealle ja Z-akseli ylöspäin ja Y-akseli taaksepäin. Siirryn editointitilaan ja A-näppäimellä voin valita kaikki tai poistaa kaiken valinnan. Piste on nyt valittuna, joten voin valita yhden tai shiftillä useamman pisteen. Ja vasemmalla hiirinäppäimellä voin siirtää näitä pisteitä. Nyt on hyvä tietää, mihin suuntaan nämä pisteet liikkuvat. Eli kun otan sinisestä nuolesta kiinni, pisteet siirtyvät Z-akselin myötä ylöspäin. Jos otan vihreästä, niin siirtyvät taaksepäin. Ja punaisesta siirtyvät sivusuunnassa oikealle. Valitsen ääriviivat ja valitsen tässä myös samalla tavalla shiftillä kaksi ääriviivaa. Ja lopuksi valitsen pinnan ja siirrän sen pinnan kokonaisuutena.